ja erässä 4, rata 1, Veri Piirainen, syy Mikla Kuokatti, rata 2, Veera Kinnunen, syy Jyväskylä, rata 3, Julia Vittu-Maria Tiensuu, Kemi Nurmaseura, rata 4, Reina Niemi, syy Mikla Rovaniemi, rata 5, Ida Heikko, Oulu Nuiti, rata 6, Sara Seppänen, Oulu Lohe, rata 7, Vanessa Mentälä, Kemi Työvoimarit, ja rata 8, Reetta Piira, syy Mikla Rovaniemi. Thank you.